Hei, what up, jengi? Tänään on 11. päivää tammikuuta. Tänään on ensimmäinen video, mitä mä kuvan tänä vuonna. Ja tänään mennään ensiksi 4 tai 3 tuntia lehdistilaisuuteen. Sitten me lähdetään siitä kouluun. Ja sitten taas uudestaan tasana. Jee! Kohta lähdetään lehdistilaisuuteen! Yes. Nyt ollaan tuota kouluun, mennään englannin tunnilla ja sit toi Leevi ottaa historia. Tässä näin Leevi opiskelee. Eiku, mistä zoomi? Miks tää ei nyt pysyksessä? Loppuuko se tällä? Me leikimme silloin totta teen. Janette, loppuuko se laulu? Me leikimme silloin totta teen. Loppuuko se tällä? Loppu se ainakin tossa. Mitä ihan epätarkka. Ei. Oh, toi tarkentaa tosta. No nyt. Miksi tästä tulee tämmönen soitti? Mä painan tota noin. Ei minua. Meni jo. Taas kutsu vaan. Mä leikkaan sitä sit. Hei, mistä sä oot sun? Leivi, onko se zoomii? Selvitikö? Leivi, mitä ei saa sit toistaa? Hei, kaikki materiaali videoille. Oho! Ei! Jopa, mä yritän... Jotain salaisuuksia. Sit mä poistin kameraa, kun mä en jatkoa. Metsästän tässä nyt just... Missä hemmetissä täällä on zoomi? Oi, mä löysin sen jälette! Ei kertaa vaan sammutilta näytä. Ei sillä ole. Siellä ollaan. Leevi, sun pitäis oikeesti laittaa kaikki tää, mitä mä oon kuvannut, niin siihen videoon, koska tää on erittäin laadukasta materiaalia. Joo. Milleen sujuu? Siinä on noin monta niitä opintoja päälle. Ihan pituun perseestä. Onks tää keltainen? Tää on monen kertaan. Oi, ku vihreä. Se on ruotsilipu keltainen. Ei kai sillä niin väliin jo. Ei sen ole. Oho! Sillä lailla, että siirrät noin sinisen ristin, niin on syrjää siitä. Milleen sul sujuu? Tää on tää Evelandian lippu. Noin paljon tavallaan. Kamera ei asuta. Joo. Älä talle. Mut on hyvä, että saa heiltä paljon. Hei, hei. Sanni, sä oot tunnilla. Kato tunnia. Jep. Kato. Se on awesome. Näyttää ihan strutseilta. Oikeesti. Kela ku ton lasi ois... Tuollainen ois oikeesti hieno kuvio jossain mun valkoisissa lakanois. Oikeesti. Jep. Se on täällä, Leevi. Ai siellä. Pasta. Jee, nyt lähdetään tasalaan, paitsi mun ulkovaatteet on tuo. Jee! Vähän pimiä. Mä menen tästä teatterille. Teatterin tästä koulun apuva. Teatterin koulusta 30 metriä. Ja mulla on tarkennus ihan päin hemmettiä. Teatteri on koulutta. Jotain noista 100 metriä maksimissaan. Ei tän pitäpi matka, mutta täällä on ihan hemmetin liukasta. Mulla on joku ihmeasetus päällä. Täällä on hemmetin liukasta, missä kaatuisi kamera kädessä. Ja jos tää nyt vaan kuuluu, täällä tuulee. Yes. Otetaan teatterit sisään. Nyt on toi tultu tänne syöty. Ja nyt täytyy mennä vissiin vähän maalailemaan kai. 2 tuntia treeni alkuun. Toi jo. Se vähän täytyy tulla eteenpäin päätä. Au. Joo. Mennäänkö mä työohjeet? Mitä mä aletaan, millä mä aletaan ja mitä mä aletaan? Sitten eikö vähän... Se oli ei kirkkaa vaan paljon, jos olet huomannut. Minä kyllä paljon olen kattonut sitä alaa. Sä sentään näyttelet sitä. Enkä näytteli. Varastu. Yes. Nyt on maalentu.
Sit otetaan Rene. No niin. Nyt on toi. Hetken aikaa vappa. Ja mä oon täällä alakerrassa ja... odottelen, että koska seuraavaksi lavalle. Nyt toi... kyllä tätä taas menee. Kello on nyt tollain... apattiarvaa nyt. 8:30. Jotain sillä. Piti vähän säätää. Siis kello on jotain 9. Toi... noin. Kello on 9 ja toi... mennään tuossa kohtaan, okei. Tosiaan, mun täytyy kohta viimeiseen kohtaukseen. Jos toi mä vielä kuvaisin. Ihan viimeisen pätkän. Joo, kun mä oon puhuhuoneessa, varmaan se kuvaisi. Treenit on päättynyt. Mä pääsin kotiin. Kotiin, mikähän semmonen. Ei vaan. Mä se on. Yritän joskus käydä. Miks mä tulin tänne? Täällä on vissiin mitään mun kamaa. Ei. Saa mut olla ainakin paloja. No, mä en saa mut näitä paloja täällä taas. Kiiko miehen taas. Se oli kivempää. Voi voi.